tässä puhelimessa nyt on, ettei siihen saa puhua? En mä tiedä, se on jotenkin... Mä katon sitä kohta kellekin. Onks turvattu? Guns N' Roses. Siinä Paul McCartney, James Bond-tunnarista oma versio. Mitä mainiota huomenta, Jussi Heikkilä-Harrimoisi on täällä ja meidän aamuvieraamme on Helsingin apulaiskaupunginjohtaja Pekka Sauri. Hän on kirjoittanut kirjan Parempaa kuin seksi. Kirjassa juurikaan muuten ei sekstata. Jos joku nyt siitä on kiinnostunut, niin kerron heti ja pilaan tunnelman. Sen sijaan Pekka Saurilla, silloin kun hän teki vielä radiota, ensin Radio Cityssä ja sitten myöhemmin Ylen taajuuksilla, Yölinjalla, Pekka Sauri. Se oli sellainen klassikko, johon liittyy aina sitten erinäköisiä hämäriä yleisöpuheluita ja jonkinlaista tällaista live-radioterapiaa. Tuossa kirjassakin muuten viitataan tähän useampaankin otteeseen, niin otetaan ihan esimerkkitapauksia, jotka todennäköisesti ovat täyttä huuhaata, mutta kun tämä nyt kuitenkin vähän etenee silleen ikään kuin tämä olisi voinut olla totta, niin aika hassua. Ja tässä pienet tyypit siitä, miltä Jessus, kuulostaa auki. tämä Yölinjalla Pekka Sauri-ohjelma, silloin kun hän sen vielä sitä teki. Yölinjalla Pekka Sauri. No, Klunssilla vaan terve. Terve. Miten menee? No ihan hyvin. Jaha. Mä pistin sulle vähän porttikieltoa viime kerralla, mutta onko nyt menneeksi? Ja minulle. Niin. Joo. Ei kun minulle on ne hyvin, kun vielä tuli todettiin kurkkusyöväksi perkele, niin ihan mukavasti. Onko se nyt mukavaa sitten? No jaa, ei, kun minä halusin vaan minä en ole paljon valittu. Perhän helekatti raapii minua, kun aina kun mä oon puhelimissa, niin kissa raapii. Sellaista se oli. Klunssila, joka soitteli, jos mä muistan oikein, niin Klunssila oli sama Jannu, joka sitten kertoi tästä, oliko nenätippuri vai mikä hänellä oli sattunut. Joo, tollasen tarinan mä muistan. Mä en muista tätä Klunssilla kyllä nyt. Joo, se oli se sama, ton tarinan muistan. sama karakteri. Siis mahdotonta sanoa, mikä osa on keksitty tämän kaverin tarinoista. Siihen aikaan Klunssilla oli näitä uneton Seatlessa ihmisiä, jotka eivät saaneet tuntea ja soitteli aina. Ja milloin mitäkin legendaa tuli. Saurilla on kyllä jonkunnäköistä, eikä ihan jonkunnäköistä, vaan aika paljonkin itseironian tajua. Tässä kirjassa kertohenkilö Pete juontaa yöradiota, tai tätä Yölinjalla ohjelmaa, ja sinne soittaa joku nainen, joka kertoo, että hänellä on kauhean huono omatunto, kun hän lähti vähän tanssimaan ja jätti kaikki lapset keskenään kotiin, pieniä lapsia vielä. Niin. Mutta kyllä siellä pärjää. Sitten hän lähti tanssiravintolaan ja tanssi useamman miehen